Mihin sinä uskot? Eikö se olla vähän pelottavaa? Puhu ääneen siitä, mihin uskoo. Yksi tämmöinen ihmisen peruspelkoja on tulla hylätyksi. Usein kun puhutaan johonkin asiaan uskomisesta, niin se usein asia, mitä ei pysty sille todistamaan. Tai sitten jos sitä pystyy todistamaan, niin sitä pystyy katsomaan niin sanotusti faktojen avulla monesta eri kulmasta. Eli samassa asiassa voi olla monta eri niin sanottua totuutta, ja yksikään niistä ei ole absoluuttinen. Meidän maailmankuva, se miten me nähdään asioita ja miten me koetaan asioita ja mikä merkitys niillä asioilla on meille, on kaikki erilaisia uskomuksia, joista muodostuu meidän oma henkilökohtainen uskontomme. Että kaikki, jotka ovat samassa uskonnossakin, uskovat kaikki eri asioita. Jos meillä on vaikka viisihenkinen perhe, niin jokainen perheenjäsen uskoo vähän eri asioihin ja tulkitsee asiat vähän eri tavalla. Ei niin sanotusti hyväksy niitä annettuja totuuksia sellaisenaan, vaan kun tulee omaa elämän kokemusta ja näkemystä, niin se muokkaa sitä omaa uskontoa. No jos kaikilla on oma uskontonsa, niin miksi me riidellään niistä? Miksi me soditaan niistä ja miksi me yritetään pakottaa muita samaan uskoon tai uskontoon? Se kuvastaa sitä vaan, miten tärkeää se usko on. Se on yksi tärkeimpiä asioita. Se määrittelee koko sen oman elämän kaaren, oman elämän tarkoituksen ja muuta. Se antaa kehykset koko siihen meidän olemassaolollemme. Ja jos me ei saada mitään tukea siihen, jos me ollaan hyvin yksin sen asian kanssa, niin useimmiten me ruvetaan epäilemään, onko se edes totta. Me tarvitaan muita ihmisiä, jotka ovat samanhenkisiä, jotka näkevät asioita samalla tavalla. Varsinkin niin kauan, kun ei ole omakohtaista kokemusta. Ihminen, joka on kokenut vaikka kohtaamisen jonkun Jumalan tai enkelin tai jonkun tällaisen asian kanssa, mikä on ollut hyvin henkilökohtainen kokemus. Jos on saanut siinä kokemuksessaan yleensä luita ja ytimiä myötäilevän tuntemuksen asioiden todellisuudesta. Ja se on semmoinen omakohtainen kokemus, mitä ei pysty ikinä siirtämään toiselle ihmiselle. Sitä ei pysty sanoin kuvailemaan. Tällaisella ihmisellä ei ole niin suurta tarvetta saada muita ihmisiä ajattelemaan tai uskomaan samaan asiaan, koska se usko tulee sisältä itse koettujen ja elettyjen asioiden kautta. Ja me lainataan muiden uskoja niin kauan, kunnes me löydetään meidän oma. Joten lapsena, kun me tullaan tähän maailmaan, niin me alussa lainataan meidän vanhempien uskomuksia, mitä meille syötetään ja kerrotaan, missä ympäristössä me kasvetaan ja katsotaan niin kuin muista ihmisistä mallia. Joissain kohtaa elämää meidän tulee omakohtaisia kokemuksia ja me ehkä kyseenalaistetaan tiettyjä asioita ja luodaan omia uusia uskomuksiamme. Ja itse asiassa aika usein, ainakin itselläni on käynyt niin, että mä saanut muuttaa täysin mielipidettäni siitä, mitä se on ollut aikaisemmin. On paljon myöskin eroja siinä, mihin ihmiset uskoo ja mihin ihmiset haluaa uskoa. Olen tavannut esimerkiksi ihmisiä, jotka sanotaan, vaikka puhutaan tästä Jumala-aiheesta, niin he eivät usko Jumalaan, mutta he haluaisivat uskoa. He jollain tavalla jopa kadehtivat niitä ihmisiä, jotka tuntuvat elävän niin onnellista elämää siinä uskossa. Mutta heidän silmissään se on sinisilmästä ja semmoista vähän niin kuin uskoisi joulupukkiin tai muuhun satuolentoon, että se tuntuu tyhmältä, se tuntuu jopa loukkaavalta.
Ja se tunne siitä, että tuntee itsensä tyhmäksi tai loukkaantuneeksi, ei halua kuulua sellaisen porukkaan, ja se voi olla hyvinkin vahvoja tuntemuksia. Mutta sitä oikeasti haluaisi uskoa. Mutta tarvitsee niin sanotusti todistusaineistoa, koska se looginen mieli yrittää päätellä asioita. Ja jos elää vaan siinä egosta käsin tai siitä mielestä käsin, niin sitten ne on ne työkalut, mitä on käytössä, ja ne on ne työkalut, millä yrittää saada selkoa tästä maailmasta. Se, mihin me uskotaan, määrittelee meidän todellisuutta. Ja ne tärkeimmät uskomukset liittyy usein itseemme. Mutta me ei välttämättä edes tiedetä ihan tarkalleen, mitä me uskotaan itsestämme. Ja on tietenkin paljon työkaluja, miten tutkia sitä maailmaa, sitä sisäistä maailmaa ja huomata näitä omia uskomuksiaan itsestään. Mutta se keino, miten me yleensä sitä tehdään, on se, että me katsotaan vähän muiden mielipiteitä meistä. Ja se ongelma on siinä, että jos me kuunnellaan muiden mielipiteitä itsestämme, niin se ei ole koskaan totuus. Kaikki ihmiset ovat väärässä aina siitä, kuka me oikeasti ollaan. Koska he eivät näe meidän sisään. Voidaan olla aika erilaisia ihmisiä eri ympäristöissä. Jos jossain kohtaa elämässä pääsee siihen pisteeseen, että alkaa tunnistamaan itseyden itsessään, eli huomaa, että pystyy vähän niin kuin katsomaan itseään kolmannesta perspektiivistä, pystyy katsomaan egoaan ja mieltään ulkopuolelta, huomaa, että sellaiset tunteet, jotka herää, niin ne ei ole yhtä kuin kuka on ihmisenä. Usein joku tunne, joka herää, on mielessä asuvan tämmöisen lapsiosan tunne. Mutta sitten kun alkaa tunnistaa sen itseyden, joku voisi käyttää termiä sielu, niin huomaa, että se itseys siellä ei tunne vihaa, katkeruutta, surua, se ei tuomitse. Se itseys ei pelkää mitään. Ja kun itseys tai sielu tekee päätöksiä ja valintoja ja sanoo, että mikä on ok ja mikä ei ole, niin se tulee oikeasta paikasta. Silloin tietää, että on menossa oikeaan suuntaan sillä valinnalla. Mutta jos antaa egon tehdä valintoja ja päätöksiä, niin se on, väittäisin, aika usein väärä suunta. Jos siellä on hitusenkaan mukana pelkoa. Ja pelkohan voi näyttäytyä monella eri tavalla. Se voi olla myöskin hyvin voimannuttava tunne, kun se kääntyy osalla esimerkiksi kiukuksi tai raivoksi, aggressioksi. Mutta se on vain tapa peittää sitä pelkoa, mikä triggeröi sen. Ja usein tämä, kun mihin me uskotaan ja mihin me halutaan uskoa, tässä kohtaa tulee just se ero, että se ego uskoo johonkin, mutta se itseys, sielu haluaisikin uskoa jotain muuta. Mutta uskaltaako se uskoa sitä? Jos meidän uskomukset muuttuu liian rajusti, niin se voi tarkoittaa sitä, että meidät heitetään pois meidän heimostamme. Tai tänä päivänä se usein tarkoittaa sitä, että me kävellään itse pois sieltä. Ja se on pelottava ajatus. Muuttaa elämänsä niin paljon, että enää ei pysty puhumaan samoista asioista ystävien kanssa, koska uskomukset on muuttunut liikaa ja ne asiat, mistä ne ihmiset puhuu siellä, niin ne ei enää tunnu oikealta, ne ei resonoi. Ja silloin löytää itsensä etsimässä uusia heimoja, uusia heimoveliä ja sisaruksia, kenen kanssa pystyy pallottelemaan näitä ajatuksia ja tuntemuksia. Ja
nämä on sellaisia tilanteita, missä hyvin harvoin, jos koskaan, palataan takaisin, koska kun löytää sen sisäisen totuuden, joka tulee sieltä oikeasta paikasta, niin se on pysyvää. Jossain siellä maaliviivan lähettyvillä niin löytyy jonkinnäköinen universaali totuus. Yksi elämän tarkoituksista on ensin oppia ymmärtämään, kuka itse on, ja sitten katsen universumia, maailmaa, elämää, kaikkea tästä kulmasta, mitä kuka itse on. Ja jokaisella kuuluukin olla vähän erilainen kulma. Se, mihin uskot, siitä tulee totta. Kiitos.